tämmönen. Tässä on meidän Scootin esittelyvideo. Ja tässä on meidän Scootit ja niin. Tässä on sitten Long Way Street Tango ja sitten tässä taitaa olla Long Way dekki. Taitaa olla Street. Tässä taitaa olla rengat, mitkä en tiedä. Sitten tässä on Clampi ja headsetti, taitaa olla Long Way. En ole ihan varma mitkä. Sitten tässä on minun skuutissa toi Tango, toi on Ethic Druide P2. Sitten tuossa on siniset orikässät. Sitten tuossa on Pandemonium dekki. Sitten tuossa on myös Root Honeycoret nuo renkaat. Tuossa näkyy forkki, toi on Long Way forkki. Sitten tuossa on noin Root Honeycoret. Sitten tuossa on mun Ethic Sylphe maalattu siniseksi ja sitten myös mun toi Tilt headset.